kaupungista ihan keskeltä kaupunkia. Ja nyt on, katsotaan osataanko tätä puhelinta käyttää, siis meikäläinen valmiina on Sami Suominen. Ja nyt sitten tekninen kysymys, kokeillaan. Oletko Sami siellä? Täällä ollaan, terve. No moi moi. Mistä päin Sami soittelet? Imatralta. Imatralta. Annappa tulla tiukka kysymys. No tässä viime viikonloppuna meillä oli täällä muistien Imatran ajot. Niin siinä yhteydessä jälleen heräsi kysymys moottoriurheilun tarpeellisuudesta. Ja 20 vuotta sitten kirjoitin aineen, muistan sen edelleenkin, että puolustin sitä moottoriurheilua sillä, että siviiliautoihin on siirretty teknologiaa kilpa-autoissa niin formulasta kuin rallistakin. Mutta nyt on nelivetoa keksitty 30 vuotta sitten ja on ollut luistonestot, lukkiutumattomat jarrut. Vieläkö tänä päivänä kilpaurheilu- tai urheiluautoista siviiliteknologiaa siirtyy mitään? No niin, oikeastaan Juha Kankkunen voisi aloittaa tämän. Joo, mä tietysti, kun mä oon tehnyt aika paljon kehitystyötä Volkkarille ja Bentleylle, niin siihen on helppo niin kuin vastata sillä lailla, että kyllä sieltä vielä siirtyy aika paljon, mutta ne siirtyy tietenkin siinä suhteessa, että jos me siirrettäisiin suoraan, niin sen auton hinnaksi tulisi varmaan satoja tuhansia, että siinä ei ole niin kuin järkeä, mutta edelleen valolaitteet muun muassa kehittyy ja lasit ja korirakenne ja törmäysjutut, sellaiset, että korirakenteesta saadaan, kun tänä päivänä ruvetaan käyttämään entistä enemmän kierrätysmateriaalia autoissa ja noissa, mutta saadaan kuitenkin se rakenne sellaiseksi, että se kestää törmäystestit ja muut. Kyllä niitä edelleen aika paljon käytetään rengastekniikassa, jarrut, tommoset, ne kehittyy koko ajan ja kyllä siinä otetaan jatkuvasti kaikennäköistä vinkkiä, että ne siirtyy tietenkin aina viiveellä siviiliautoon just sen takia, että niitä ei voi heti suoraan siirtää, ne on niin kalliita komponentteja, mutta kyllä kaikki aerodynamiikkaa kulutuksen pienentämiseksi, moottoritekniikkaa hyvin paljon, koska just näitä kulutusarvoja tänä päivänä katsotaan ja tulevaisuudessa tullaan katsoa vielä enemmän ja kaikkea tällaista, että kyllä siinä hyvin paljon käytetään kuitenkin sitä samaa teknologiaa. Ja jonkun verran inhimillistä teknologiaakin, että siellä justiinsa puhelimen toisessa päässä. Kaupungista ihan keskeltä kaupunkia. Ja nyt on, katsotaan osataanko tätä puhelinta käyttää, siis meikäläinen valmiina on Sami Suominen. Ja nyt sitten tekninen kysymys, kokeillaan. Oletko Sami siellä? Täällä ollaan, terve. No moi moi. Mistä päin Sami soittelet? Imatralta. Imatralta. Annappa tulla tiukka kysymys. No tässä viime viikonloppuna meillä oli täällä muistien Imatran ajot. Niin siinä yhteydessä jälleen heräsi kysymys moottoriurheilun tarpeellisuudesta. Ja 20 vuotta sitten kirjoitin aineen, muistan sen edelleenkin, että puolustin sitä moottoriurheilua sillä, että siviiliautoihin on siirretty teknologiaa kilpa-autoissa niin formulasta kuin rallistakin. Mutta nyt on nelivetoa keksitty 30 vuotta sitten ja on ollut luistonestot, lukkiutumattomat jarrut. Vieläkö tänä päivänä kilpaurheilu- tai urheiluautoista siviiliteknologiaa siirtyy mitään? No niin, oikeastaan Juha Kankkunen voisi aloittaa tämän. Joo, mä tietysti, kun mä oon tehnyt aika paljon kehitystyötä Volkkarille ja Bentleylle, niin siihen on helppo niin kuin vastata sillä lailla, että kyllä sieltä vielä siirtyy aika paljon, mutta ne siirtyy tietenkin siinä suhteessa, että jos me siirrettäisiin suoraan, niin sen auton hinnaksi tulisi varmaan satoja tuhansia, että siinä ei ole niin kuin järkeä, mutta edelleen valolaitteet muun muassa kehittyy ja lasit ja korirakenne ja törmäysjutut, sellaiset, että korirakenteesta saadaan, kun tänä päivänä ruvetaan käyttämään entistä enemmän kierrätysmateriaalia autoissa ja noissa, mutta saadaan kuitenkin se rakenne sellaiseksi, että se kestää törmäystestit ja muut. Kyllä niitä edelleen aika paljon käytetään rengastekniikassa, jarrut, tommoset, ne kehittyy koko ajan ja kyllä siinä otetaan jatkuvasti kaikennäköistä vinkkiä, että ne siirtyy tietenkin aina viiveellä siviiliautoon just sen takia, että niitä ei voi heti suoraan siirtää, ne on niin kalliita komponentteja, mutta kyllä kaikki aerodynamiikkaa kulutuksen pienentämiseksi, moottoritekniikkaa hyvin paljon, koska just näitä kulutusarvoja tänä päivänä katsotaan ja tulevaisuudessa tullaan katsoa vielä enemmän ja kaikkea tällaista, että kyllä siinä
hyvin paljon käytetään kuitenkin sitä samaa teknologiaa. Ja jonkun verran inhimillistä teknologiaakin, että siellä justiinsa